Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat kristityt, ystävät, teemme hiljalleen matkaa kohti paaston aikaa. Tänään valmistaudumme myös yhteisvastuukeräyksen aloitukseen. Valmistaudumme pitämään huolta toinen toisistamme lähellä ja kaukana. Pyhäpäivän evankeliumi kutsuu meitä luottamaan Jumalan armoon ja huolenpitoon jokaisena elämämme päivänä. Pyydämme virsirunoilijan rukouksen sanoin: anna lohdutuksen sana, anna synnit anteeksi. Armo työsi hoivaan sulje, ystäväni, perheeni. Hiljaisuutta Jeesus kaipaan, läsnäoloasi vain. Siitä virtaa arki huoliin, aamurauhaa sunnuntain. Kiitos, että kaikkeen vaivaan, nyt jo yltää voima taivaan. Yhdessä turvaudumme Jumalan rakkauteen ja anteeksi antamukseen. Rukoilemme anteeksi antoa Jeesuksen nimessä, joka aamu on armo uusi. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Kuule myös hiljainen katumukseni. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Käymme kiitosrukoukseen. Jumala, Isämme, me kiitämme sinua siitä, että Jeesus Kristus on avannut tien sinun luoksesi. Vahvista uskoamme, lisää toivoamme ja uudista rakkauttamme. Aamen. Päivän psalmi löytyy Penkkipsalttarin sivulta 52. Minä luotan sinun armoosi, saan iloita sinun avustasi. Minä rakastan sinua, Herra, sinä olet minun voimani. Sinä päästit minut turvaan, sinä olet vuorilinnani. Jumalani, sinuun minä turvaudun. Sinä olet kallio, olet kilpeni, sinulta saan avun ja suojan. Kun kutsun Herraa ylistettyä,
Saan avun vihollisiani vastaan. Kuoleman paulat kiertyvät ympärilleni. Tuhon pyörteet minua kauhistivat. Tuonelan paulat kietoivat minut. Näin edessäni kuoleman ansat. Silloin minä huusin hädässäni Herraa. Kutsuin avuksi Jumalani. Ääni kantautui hänen temppeliinsä. Ja hän kuuli minun huutoni. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina. Iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Minä luotan sinun armosi. Saan iloita sinun avustasi. Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Rukoilkaamme. Hyvä Jumala, taivaallinen Isämme, sinä valitset usein käyttöösi heitä, jotka ovat pieniä ja vaatimattomia. Sinä osoitat voimasi heissä,
jotka ovat itse heikkoja ja voimattomia. Auta meitä ymmärtämään jotakin sinun valtakuntasi salaisuudesta. Kiitos, että me kaikki voimme kasvaa sinun hoidossasi niihin tehtäviin, joita olet meitä varten valmistanut. Sinä näet meidän mahdollisuutemme, vaikka emme itse niitä näkisikään. Anna meidän kaikkien yhdessä rakentaa sinun valtakuntaasi ja kuule rukouksemme Jeesuksen tähden. Amen, amen. Kuulkaamme Jumalan sanaa 5. Mooseksen kirjasta luvusta 7. Muistakaa, että olette Herralle Jumalallemme pyhitetty kansa. Herra, teidän Jumalanne, valitsi teidät maailman kaikkien kansojen joukosta omaksi kansakseen. Ei Herra siitä syystä mieltynyt teihin, eikä valinnut teitä, että te olisitte kansana kaikkia muita kansoja suurempi. Olettehan kaikista kansoista pienin. Herra rakasti teitä ja pitääkseen esi-isillenne vannomansa valan. Hän vei teidät väkevällä kädellään pois Egyptistä, orjuuden maasta, lunasti teidät vapaiksi Faaraon, Egyptin kuninkaan vallasta. Vaelsimme autiossa maassa, löytämättä paikkaa, jonne jäädä pois. Meidän oli nälkä ja meidän oli jano, meidän sielumme vaikeroi. Hädässä me huusimme Herraa, Jumalamme armahti meitä. Ohjasi kaupunkiin uuteen, johtaen tahtonsa teitä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää armosta ihmeellisestä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää teoista voimallisista. Istuimme pimeässä kauan, vangittuna rautaan ja kahleisiin. Uhmasimme käskyn ja halveksimme neuvon, meidän Jumalamme rakkauden. Hädässä me huusimme Herraa, Jumalamme armahti meitä. Aukaisi rautaisen salvan, murtaen syntimme vallan. Kiittäkää Herraa, ylistäkää armosta ihmeellisestä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää teoista voimallisista. Kiittäkää Herraa, ylistäkää armosta ihmeellisestä. Kiittäkää Herraa, ylistäkää teoista voimallisista. Kirjeestä Filippiläisille luvusta 3. Mutta kaiken tämän, mikä oli minulle voittoa, olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Pidän todella sitä kaikkea pelkkänä tappiona, sillä Herrani Kristuksen Jeesuksen tunteminen on minulle arvokkaampaa kuin mikään muu. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken. Olen heittänyt kaiken roskana pois
jotta voittaisin omakseni Kristuksen ja jotta kävisi ilmi, että kuulun hänelle. Näin minulla ei enää ole mitään omaa, lain noudattamiseen perustuvaa vanhurskautta, vaan se vanhurskaus, jonka perustana on usko Kristukseen ja jonka Jumala antaa sille, joka uskoo. Minä tahdon tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemisensa voiman ja tulla hänen kaltaisekseen, osallistumalla hänen kärsimyksiin ja kuolemaansa. Ehkä silloin saan myös nousta kuolleista. En tarkoita, että olisin jo saavuttanut päämääräni tai jo tullut täydelliseksi, mutta pyrin kaikin voimin saavuttamaan sen, kun kerran Kristus Jeesus on ottanut minut omakseen. Veljet, en katso vielä päässeeni siihen asti, vain tämän voin sanoa, jättäen mielestäni sen, mikä on takanapäin, ponnistelen sitä kohti, mikä on edessä. Juoksen kohti maalia saavuttaakseni voittajan palkinnon, pääsyn taivaaseen. Sinne Jumala kutsuu Kristuksen Jeesuksen omat. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän Isältämme ja Herralta Kristukselta. On ollut ilo saada jakaa seurakuntaelämää 100 enkelin seurakunnan kanssa jo perjantaista lähtien. Meitä oli iso joukko tuolla seurakuntatalolla ja aika paljon teimme työtä sen Vuorisaarnan kanssa, johon hiukan tässä saarnassakin vielä haluan viitata. Aika monta enkeliä olen saanut kohdata jo niissä palvelutehtävissä, niin tuolla seurakuntatalolla täällä kirkossa kuin tuolla Anssilanmäellä, missä oli minulla majoitus. Ja tämän evankeliumitekstin enkeli taas on tuossa minun selkäni takana tuossa ylemmässä
ikkunassa, nimittäin Matteuksen evankeliumi ja Matteuksen enkeli. Ja nyt nousemme kuulemaan tämän ansaitsemattoman armon sunnuntain evankeliumitekstiä. Se on Matteuksen evankeliumin luvussa 19. Entä me? Kysyi silloin Pietari. Me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me siitä saamme? Jeesus sanoi heille, totisesti, kun ihmisen poika uuden maailman syntyessä istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle, silloin tekin, jotka olette seuranneet minua, saatte istua 12 valtaistuimella ja hallita Israelin 12 heimoa. Ja jokainen, joka minun nimeni tähden on luopunut talostaan, veljistään tai sisaristaan, isästään, äidistään tai lapsistaan tai pelloistaan, saa 100-kertaisesti takaisin ja perii iankaikkisen elämän. Mutta monet ensimmäiset tulevat olemaan viimeisiä ja viimeiset ensimmäisiä. Tämä on halleluja, halleluja, halleluja. Entä me? Tämä on hyvin inhimillinen kysymys. Jeesuksen oppilaat olivat jättäneet verkkonsa ja kotiväkensä ja lähteneet kulkemaan Jeesuksen seurassa. Mitäs me tästä oikein saamme? Tämä kysymys, entä me, ei oikein avaudu ilman yhteyttä siihen edeltäneeseen tilanteeseen. Tämä on monesti vähän hankala, kun evankeliumiteksti katkeaa jostakin tilanteesta, johon tullaan jostakin ja josta vielä jotakin seuraa. Mitä siis juuri tämän tekstin edellä oli tapahtunut? Juuri edellä rikas nuori mies oli tullut Jeesuksen luo varmistaakseen itselleen osuuden ikuiseen elämään. Hän kertoi vilpittömästi Jeesukselle, että olen noudattanut kaikkia käskyjä. Älä tapa, älä tee aviorikosta, älä varasta. Kaikkia näitä olen noudattanut, eiköhän tämä nyt jo riitä. Silloin hänen elämäänsä putosi pommin lailla Jeesuksen yksi ainoa pyyntö. Mene vielä ja myy kaikki ja anna rahat köyhille. Tule sitten ja seuraa minua. No ei tämä nuorukainen niin tehnyt. Hän poistui pettyneenä paikalta. Hän oli kovasti varoissaan ja hinta Jeesuksen seuraamiseen oli nousemassa aivan liian korkeaksi. Hän olisi halunnut itselleen uskonnon, joka olisi sopinut kaiken muun jatkoksi elämässä. Vähän niin kuin vielä jälkiruuaksi. Ja nyt tämän kohtaamisen jälkeen tuon nuorukaisen kanssa Pietari huokaa, niin mutta Herra, entäs me? Mehän olemme jättäneet kaiken sinun tähtesi. Jotenkin Jeesuksen vastauksessa kuulee kuin myötätunnon läikähdyksen, vaikka kyllähän tämä Pietarin kysymys on aika itsekeskeinen ja vähän arrogantti. Mitä me tästä hyödymme? Emme kai me jää tyhjin käsin tämän valintamme kanssa. Me olemme, Herra, ottaneet ison riskin. Jeesuksen vastaus tähän Pietarin kysymykseen on evankeliumin tärkeimpiä. Ei vain näille ensimmäisille opetuslapsille, vaan jokaiselle Jeesuksen seuraan lähteneelle. Mitä uskosta Jeesukseen oikein seuraa meidän elämässämme?
Vastaukseksi saamme Jeesuksen taivaallista matematiikkaa. Jokainen, joka minun nimeni tähden on luopunut talostaan, sukulaisistaan, saa 100-kertaisesti takaisin ja perii iankaikkisen elämän. Onko siis usko Jeesukseen kaikkien aikojen paras sijoitus 100% korolla? Sellaista, et mistään pankista saa. Jeesuksen vastauksessa on kyllä kyse jostain aivan muusta. Jonkin palkinnon toivossa Jeesuksen opetuslapset eivät lainkaan vielä ymmärtäneet, että heillä on Jeesuksen seurassa vielä monta ristiä edessään. Jeesuksen lupaus 100-kertaisesta lahjasta ei avaudu ollenkaan hyötyä kysymällä. Näistä oppilaista tuli kuin siemen kyllä siihen uuteen Israeliin, joka syntyi Jeesuksen seuraajien joukosta. Mutta melkein jokainen heistä sai palkakseen Jeesuksen seuraamisesta marttyyrikuoleman, johon heidät uskonsa tähden eri tavoin tuomittiin. Kummallista on tämä taivaallinen matematiikka. Joka luopuu talostaan ja sukulaissuhteistaan Jeesuksen nimen tähden, saa 100-kertaisesti parempaa. Mutta mistä Jeesuksen nimen tähden pitäisi luopua? Joutuuko uskon tähden luopumaan jostakin? Tämä Jeesuksen opetus, jonka Matteus on tässä tallentanut, oli hänelle itselleen hyvin tärkeä. Hän kirjoitti tätä evankeliumiaan omalle seurakunnalleen Antiokiassa, nykyisen Syyrian alueella. Enemmistö hänen seurakuntalaisistaan oli niitä juutalaisia, jotka olivat tunnustaneet Jeesuksen Messiaakseen. Se ei synagogien uskonnollisille johtajille sopinut ollenkaan. Jeesus-uskovaiset heitettiin ulos synagogista, ja monien omaisetkin saattoivat heitä alkaa vieroksua siksi, että he tunnustivat Jeesuksen Herrakseen. Matteuksen evankeliumin ensimmäiset kuulijat tiesivät, mitä merkitsee luopua tutusta elämästä ja läheisistä ihmisistä Jeesuksen nimen tähden. Nyt, ystävät, on tärkeä asia. Eivät nämä Jeesuksen sanat tarkoita sitä, että hänen nimensä tähden jokaisen meidän pitäisi hylätä läheisemme ja jättää kaikki entinen elinkeinomme. Tässä on kyse juuri päinvastaisesta. Hän, sanoo Jeesus, joka minun nimeni tähden tulee hylätyksi läheistensä joukossa. Hän, joka uskonsa tähden joutuu erotetuksi entisistä yhteyksistään, voi luottaa siihen, että Isä antaa hänelle 100-kertaisesti enemmän hyvää kuin mistä hän uskonsa tähden joutuu luopumaan. Tämä on monen kristityn tilanne eri puolilla maailmaa. Kun ihminen jossakin Lähi-idässä, Pohjois-Afrikassa tai Aasiassa tunnustaa uskovansa Jeesukseen tai paljastuu salaa uskovaksi, koko yhteisö saattaa alkaa häntä hyljeksiä ja pahimmassa tapauksessa suuntaa häneen väkivaltaa. Aika monen kristityn kohta tänä päivänä on juuri tämä. He joutuvat luopumaan kaikesta. Ihmeellisintä minusta on siinä se, että se mitä he Jeesuksen kanssa ovat elämässään löytäneet, se ilo ja elämä on heille niin paljon enemmän kuin kaikki muu, että edes kuoleman uhan edessä he eivät ole valmiita luopumaan Herrastaan. Jokainen, joka minun nimeni tähden luopuu, saa 100-kertaisesti takaisin.
Oma tieni ei ollut ollenkaan niin dramaattinen kuin tämä kristittyjen osa eri puolilla maailmaa on tänä päivänä. Mutta kun 13-vuotiaana poikana olin kohdannut Jeesuksen ja hänestä oli tullut minun vapahtajani, se oli minun äidilleni aivan kauhistus. Ja kaiken lisäksi kerroin, että minä haluan sitten papiksi. Se oli sitten se piste iin päälle. Voi poika parka, työkseen satujen kertojaksi rupeat. Etkö sinä voisi kertoa niitä Andersenin satuja iltaisin ja tehdä jotakin hyödyllistä työksesi? Ei äidin rakkaus mihinkään kadonnut minun elämässäni, mutta meidän välillemme tuli särö, joka ei koskaan korjautunut yhteisen elämämme matkalla. Nimittäin siitä eteenpäin me elimme kahdessa eri maailmassa. Joka luopuu talostaan tai isästään tai äidistään. Matteus käyttää tässä luopumisesta afiemi-sanaa. Oikeastaan se merkitsee ei luopumista, vaan se merkitsee päästää irti, päästää menemään. Ei siis ollenkaan hylätä, vaan päästää irti. Kyllä tästä selviää se, että Jeesuksen kutsun kuuleminen ei ole elämän lisuke pyhäpäivien täytteeksi. Hän kysyy tämän evankeliumin kanssa, rohkenetko sinä laittaa koko elämäsi minun rakkauteni varaan? Rohkenetko päästää irti kaikesta, elämäsi varmistelemisesta ja jatkaa matkaasi minun kanssani? Rohkenetko päästää irti, päästää menemään kaiken, mihin mielesi on takertunut ja kiinnittynyt? Sillä ystävät, joka tapauksessa meidän on luovuttava tästä kaikesta, minkä Jeesus luetteli. Talosta ja tavaroista, sukulaissuhteista, kaikesta meidän on joka tapauksessa luovuttava. Kuolema on suurena voimana meidän ja kaiken meille nyt kuuluvan välissä. Kaikesta on luovuttava, kaikki on meillä vain pienen matkan. Mutta tämän sunnuntain evankeliumin siunaus ja salaisuus piilee siinä, että Jeesuksen tähden voimme päästää irti jo nyt siitä, mihin jokapäiväiset huolet ja murehtiminen meitä nyt sitovat. Kysymys ei ole hylkäämisestä, vaan vapautumisesta. Luottamuksen laittamisesta siihen, mikä ei katoa. Kysymys on siitä, että elät niin lähellä Jeesusta, että sinun ja hänen väliin ei mahdu mitään muuta. Kyllä ihmisen kuuluu kantaa vastuu kaikesta siitä, mikä meille on annettu. Tehtävät tulee hoitaa, läheisistä pitää kantaa huolta. Mutta kaikkien näiden huolten keskellä saamme päästää irti siitä, mikä sitoo meidän sydämemme huomisen murheisiin. Tästä irti päästämisestä seuraa meidän elämässämme kaikki muu tarpeellinen, ei enää takertumisen kohteena, vaan lahjana, jonka saamme ottaa vastaan. Vuorisaarnan yksi ydinkohta kuuluu näin. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin, ruoka ja vaatteet. Älkää siis huolehtiko huomispäivästä. Se pitää kyllä huolen itsestään. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Jos kannat
tänään huomisen murheita, sinulla on joka päivä kaksinkertainen taakka. Tämän päivän murheet ja ne huomisetkin. Ja silloin kuorma on 2 kertaa painavampi. Jeesuksen kanssa sinulla on Isä, joka ei hylkää sinua milloinkaan. Hän haluaa jakaa valtakuntansa rikkaudet lahjaksi lapsilleen. Siksi Jeesus ääneen ihmetteli vuorisaarnassa, miksi te niin huolehditte ja hätäilette? Isä tietää kyllä, mitä tarvitset. Isä tietää kyllä. Vasta monien elämän käänteiden jälkeen meille voi alkaa selvitä se, miten paljon enemmän Jumalan valtakunta onkaan kuin kaikki katoava tässä maailmassa. Kun rohkenemme luopua, päästään menemään, tämä ymmärrys voi alkaa avautumaan. Me emme, ystävät, ole jäämässä tänne. Me olemme lähdössä. Me olemme muuttomatkalla. Ylimääräisestä on hyvä luopua ajoissa. Murheiden kantamisen siteistä on siunattua päästää irti jo nyt. Järjestys on tärkeää asettaa oikein elämässä. Jeesuksen rakkauden löytäminen koko elämän perustaksi johtaa ihmeelliseen siunaukseen. Hänen kanssaan, sanoo Jeesus, saat 100-kertaisesti tämän elämän levollista luottamusta ja ikuisen elämän sen päälle. Tämän sunnuntain otsikko, niin kuin Anne jo sanoi, on ansaitsematon armo. Mitäs ansaitsematonta armoa tässä nyt olikaan tässä tekstissä? Sanoin jo, että tämän tekstin ymmärtäminen on vaikeaa ilman sitä edeltävää tapahtumaa. Ja melkein mahdotonta se on ymmärtää ilman sitä seuraavaa vertausta. Nimittäin tämän sunnuntain evankeliumiteksti päättyy Jeesuksen arvoituksellisempaan aforismiin. Monet ensimmäiset tulevat olemaan viimeisiä ja viimeiset ensimmäisiä. Se on kuin yhteenveto evankeliumitekstistä, mutta se on myös johdanto tai otsikko sitä seuraavaan vertaukseen. Siinä vertauksessa isäntä maksaa saman palkan kaikille päivän aikana hänen puutarhassaan työtä tehneille. Kaikkien kanssa sovitaan denarin palkka, 1 päivän palkka. Denarin saivat nekin, jotka ehtivät olla vain tunnin illalla töissä. Ja tämäkös harmitti niitä, jotka tulivat aamusta jo töihin ja saivat käteensä sen 1 denarin. Ongelma vain oli siinä, että siitä palkasta he juuri olivat sopineet. Isäntä maksoi heille yhteisen sopimuksen mukaan. Niin, mutta miten nuo nyt saavat sen saman palkan, joilla ei ole edes hiki, ja me olemme koko päivän täällä paahtuneet? Kyllä se on niin väärin. Paitsi että mikä siinä nyt on niin väärin? Isäntä vastaa näille kiukkuisille koko päivän ahertaneille. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tulleelle ihan saman kuin sinulle. Ja kai minä saan omallani tehdä mitä minä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Ja sitten tämä vertaus päättyy tähän ihan samaan aforismiin kuin evankeliumitekstikin, mutta nyt päinvastoin. Evankeliumitekstissä oli monet viimeiset tulevat ensimmäisiksi. Evankeliumitekstissä oli niin, että monet ensimmäiset tulevat viimeisiksi, mutta viimeiset ensimmäisiksi. Ja nyt tämä vertaus päättyy. Näin viimeiset tulevat ensimmäisiksi ja ensimmäiset viimeisiksi. Nyt meillä on koko tämän evankeliumitekstin, josta meillä on ihan pieni kappale keskellä. Nyt meillä on se kaikki näköpiirissä. Jumalan valtakunnassa meitä odottaa yllätys.
Tämän maailman järjestys kääntyy päälaelleen. Jumalan valtakuntaan tulevat ensiksi ne, joiden yli tässä maailmassa helpoimmin ajetaan, edes hidastamatta. Voi miten tämä evankelmi sopii myös tähän yhteisvastuukeräyksen alkuun ja siihen ajatukseen, mikä siunaus kätkeytyy siihen, että yksin jääneet saavat vierellä kulkijan. Jumalan valtakuntaan ei ole ohituskaistaa, on vain ryömintäkaista. Vuorisaarnassa Jeesus sanoi, portti on ahdas ja tie kapea. Ei siitä portista voi rymistellä kenenkään ohi. Ja kaitatie on niin kuin pitkospuut, joilla upottavalla suolla ei niillä voi ohittaa tai uppoa suohon. Parhaimmillaankin tämä maailma on vahvempien ja onnistuneempien maailma. Jumalan valtakunta ei ole. Jumalan valtakunnassa mennään hitaimpien ehdoilla, viimeisten tahdissa. Mutta armoa on sekin, että kaikki ehtivät perille. Nekin ensimmäiset, jotka tässä järjestyksessä jäävät viimeisiksi, hekin saavat tulla. Suurin armon ihme on siinä, että 11 tunnillakin ehtii sisälle. Tuon ryömintäkaistan Jumalan valtakuntaan sain itsekin nähdä, kun sairaus vei äidiltäni jalat alta. Ja viimeisen 2 viikon aikana hänen huuliltaan purkautui kysymys, vieläkö Jeesus voi minua auttaa? 46 vuoden rukouksen jälkeen sain sittenkin 10 minuuttia olla hänen kanssaan samassa maailmassa, samassa valtakunnassa ennen tajunnan sammumista. 11 hetkelläkin on yhtä suuri oikeus käydä sisälle kuin aamun ensimmäisellä tunnilla. Kaikkein siunatuinta on kuitenkin tehdä tänään ja koko elämä matkaa Jeesuksen kanssa. Vastata hänen kutsuunsa ja ottaa armo vastaan keskellä elämää tänään ja nyt. Luopuminen Jeesuksen tähden ei ole elämän ja sen ilon uhraamista uskonnollisuudelle. Se on lahjan vastaanottamista koko elämän kukoistukseksi. Muistathan, ystävä, että huolet valehtelevat sinulle aina, mutta Jumalan lupaukset eivät petä koskaan. Päästä ne menemään ja ota hänen valonsa tilalle. Hänen, joka sanoo, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Pyhä Jumala, rakas Isä Jeesuksessa, kiitos, että tahdot tänään siunata jokaisen meistä. Surun kantajan ja iloa sydämessään kätkevän. Kiitos, että kutsut meitä sisälle valtakuntaasi ilman ehtoja. Kiitos, että siunaat elämämme niin, että mitään siitä, mitä sinä lupaat, ei jää puuttumaan. Näin rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen. Nyt nousemme yhteen ääneen tunnustamaan sen kristillisen uskon, johon meidät kerran on kastettu ja johon elämään Jeesus meitä uskon kautta näin kutsuu. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin.
astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kuule meitä, kun rukoilemme yhteisten asioiden ja toinen toistemme puolesta. Me kiitämme sinua uuden elämän ihmeestä ja kasteen lahjasta. Siunaa Leevi Artturi Tuppuraista, joka on kasteessa otettu Kristuksen omaksi ja seurakunnan yhteyteen. Anna seurakunnan olla hänelle vapahtajan sylinä ja hengellisenä kasvupaikkana. Auta hänen vanhempiaan, isovanhempiaan ja kummejaan rakastamaan häntä ja luomaan hänelle turvallinen koti. Rukouksen liekki syttyi sydämiin. Jeesus siunaa lasta, joka kastettiin. Sinä annat elämän ja asetat päivillemme määrän. Olet kutsunut keskuudestamme pois Eila Kyllikki Tahvanaisen 88 vuoden, Anja Aune Johanna Hentilän 92 vuoden ja Unto Henrik Hentilän 92 vuoden iässä. Me kiitämme sinua armostasi ja rakkaudestasi, jota olet osoittanut heille. Uskomme heidät sinun haltuusi. Ole lähellä surevia omaisia ja tuo lohdutukseksi heidän elämäänsä. Rukouksen liekin tänään sytytään. Jeesus, sinä tiedät murheen ikävän. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla äänesi. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Anna kirkollesi ykseys ja rauha. Anna sanasi levitä koko maailmaan. Siunaa piispaamme Jari Jolkkosta ja jokaista seurakuntalaista. Auta meitä elämään ja toimimaan Kristuksen ruumiin jäseninä. Anna meille viisautta ja rohkeutta toimia uskollisesti kaikessa, mitä teemme. Kiitos, että me kaikki voimme kasvaa sinun hoidossasi niihin tehtäviin, joita olet meitä varten valmistanut. Sinä näet meidän mahdollisuutemme, vaikka emme itse niitä näkisikään. Kiitämme sinua isänmaasta. Siunaa tasavallan presidenttiä. Anna päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistäisivät oikeudenmukaisuutta. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikoimmassa asemassa. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Poista meistä keskinäinen kateus ja opeta meitä suhtautumaan toisiimme kunnioittavasti. Jumala Isämme, me rukoilemme kaikkien maailman kansojen puolesta.
Sinä näet sodat ja väkivallan, mikä maailmassa vallitsee. Auta heitä, jotka elävät sotien keskellä tai ovat joutuneet pakolaisiksi. Kuule kärsivien ihmisten huokaukset. Anna kansoille rauha. Rukoilemme vallankäyttäjille ja kansojen johtajille viisautta, vastuuntuntoa ja inhimillisyyttä. Hyvä Jumala, sinä näet kaikki ne ikääntyneet, jotka kokevat yksinäisyyttä, turvattomuutta ja pelkoa. Anna heidän elämänsä välittäviä ihmisiä ja kokemus nähdyksi tulemisesta. Tee meistä kaikista valmiita välittämään toisistamme ja olemaan ihmisenä ihmiselle. Siunaa tämän vuoden yhteisvastuukeräys, jotta sen kautta vanhusten kokema näkymätön hätä tulisi nähdyksi ja että heikoimmassa asemassa olevien avun tarpeeseen voitaisiin vastata. Jätämme itsemme, toinen toisemme ja koko elämämme sinun haltuusi. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Seuraavan virran aikana kerätään kolehti, joka tänä pyhänä menee yhteisvastuukeräykselle. Yhteisvastuukeräys keskittyy tänä vuonna lievittämään ikääntyneiden kokemaa hätää. Monet vanhukset kantavat huolta yksinäisyydestä, turvattomuudesta ja arjessa pärjäämisestä. Yhteisvastuukeräyksen varoilla tuetaan muun muassa kohtaamispaikkatyötä, joka tuo turvaa ja vahvistaa ikääntyneiden osallisuutta. Keräys mahdollistaa myös kansainvälisen avun kriisialueilla, missä vanhukset ja perheet tarvitsevat tukea elämänsä vaikeimmissa hetkissä. Lahjoittamalla kolehtiin olet mukana viemässä toivoa ja turvaa sinne, missä hätä on suurin. Lahjoillasi meitä siunaat, kaiken annat ajallaan.
Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa, Jumalaamme. Niin on oikein ja armollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osalliseksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Me julistamme hänen kuolemansa. Me todistamme hänen ylösnousemustaan. Me odotamme hänen tulemistaan kunniassa. Lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä,
niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan kaarinsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan kaarinsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan kaarinsa, joka kannat maailman synnin, anna meille rauhaa. Tulkaa, ottakaa vastaan Kristuksen ruumis. Tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Taivaallinen Isämme, kiitos ehtoollisen lahjasta. Anna Kristuksen asua sydämissämme niin, että heijastamme hänen valoaan maailman pimeyteen. Tätä pyydämme ihmiseksi syntyneen poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Amen, amen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra
Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Se kuuluuko nyt? Tervetuloa kirkkokahveille. Siellä on ihanan lämmintä kahvia tarjolla ja kukkosia ja vapaaehtoinen maksu menee yhteisvastuukeräykselle. Siellä on semmoinen lipas.